Sekä naisten että miesten maaottelua. Naisten ottelua 8 pisteellä, miesten ottelua 3 pisteellä. Asiantuntijamme on tänäänkin tuttuun tapaan Mika Lehtimäki. Mika, mitäs tämä toinen ottelupäivä näyttää maaottelupisteiden valossa? No, miesten kohdalla pitäisi olla aika vahva päivä Suomella nimenomaan ja hoitaa tämä maaottelu pois. Tosin ei se kärsi kuitenkaan epäonnistumisia eilisen viestin tyyliin sisällä pitää, mutta selkeä suomalaispäivä pitäisi olla tulossa. Naisten puolella sitten valitettavasti taas toiseen suuntaan, selkeä ruotsalaispäivä noin ennakkoon, ja näyttäisi, että siellä naisissa Ruotsi kasvattaa tuota pisteeroa. Naisten puolella Ruotsi on voittanut 7 putkeen maaottelun. Mitä se vaatisi ja onko realismia, että Suomen naiset kuitenkin tänään yllättäisivät ja kirisivät ohi maaottelun voittoon? No, ei se ehkä realismia ole, mutta jos tämmöistä yltiöpositiivismia harrastetaan, niin esimerkiksi naisten pitkiltä ratamatkoilta 800, 5000 metriä ja 3 000 nesteet. Siellä on tilastojen mukaan miinus 26 pistettä, eli vahva ruotsalaisvalta ja niissä supervenymistä, niin silloin se olisi mahdollista. Aika näyttää, kuinka tuossa käy. Keihäheitto on tietysti sellainen, joka kansaa kovasti aina vaan ja kiinnostaa. Suomen keihäsmiehet Terot heittivät eilen Zürichissä ja heittivät hyvin. Nyt on reissu takana ja heti kilpailua jälleen tänään edessä. Mitä uskallat heiltä tänään täällä stadionilla odottaa? No, ei tietenkään ole mikään ideaali valmistautuminen juuri tähän kilpailuun. Miehet on lentäneet aamukoneella tänne ja sitten ruokailu ja vähän pienet päivätorkut ja sitten taas tiukasti hommiin, mutta toisaalta on superkova kaksikko, joka ammattimaisen tapaan pystyy tämän varmasti hoitamaan. Ehkä se jonkun sentin noin tuloksiin vaikuttaa tämä reissaaminen, että varmasti nähdään pitkiä kaaria totuttuun tyyliin tänäänkin. Vallankin, kun olosuhteet ovat tänään keihänheitollekin varsin hyvät. Tästä lähdetään maaottelun toiseen päivään, mikä jatkaa selostuskoppiin Bruur-Erik Wallenjuksen seuraksi ja ruotsiksi ottelua selostavat Leif Lampenius ja Danny Lindqvist. Hänet on viimeksi tavattu Hyvinkäällä tai... Kirivaihe naisten ottelussa alkaa tuttuun tapaan moukarin heittokilpailussa, jossa tietysti odotetaan Suomelle piste ylivoimaa. Se on kai syytä todeta, että ei vain toivota, vaan uskotaan siihen, koska Suomen joukkueen vahvin lenkki siinä laissa on Merja Korpela, ja muutenkin suomalaisnaiset ovat heittäneet sellaisia tuloksia tällä kaudella, että piste etumatka lähtee tästä lajista lähtien ja tästä suorituksesta kapenemaan. Leena Sulviin heittovuoroon. Tänä vuonna heitetty ennätys on 66-26. Annika Nurminen aloitti oman urakkaansa heittämällä 59-94, mutta Solviinilta odotetaan huomattavasti pidempää kaarta, ja sitten kun Merja Korpelan aika tulee, niin tietysti vieläkin parempia tuloksia, mutta saa jo tässäkin kohdassa Solviinin käsistä lähteä sellainen heittokaari, joka vie hänet kilpailun johtoon, ja niin käykin. Hieman yli 60 metriä jää kuitenkin ehkä yllättävän kauas kauden parastaa, mutta tässä on 6 heittoa jokaisella kilpailijalla, joten Leena Sulviinkin ehti vielä parantaa tulosta. Sikäli näyttää tämä laji nyt suomalais voittoiselta, että Ruotsilta on poissa Cecilia Nilsson, joka on ollut kova kilpakumppani viimeiset vuodet. Tänäkin vuonna 69.09 heti toukokuussa, mutta ei ollut sitten edes Pekingissä, lienekö loukkaantunut. On viime vuoden voittaja. Kyllä. Mari Hilmerson, hänenkin ennätyksensä on tältä kaudelta 63.87 ja menee melko tasoihin Leena Sulviinin kanssa. Siinä ei kovin suurta eroa ole suuntaan eikä toiseen. Joten hän aloittaa tasonsa nähden. Jaha, mutta otetaan heti takaisin. Heitto on kyllä suunnilleen yhtä pitkä kuin Sulviini, mutta se on yli astuttu. Ei tarvitse pohtia sitä, että heittikö tasolleen hyvin, kun astuu reunan päälle, ja näin ollen heitto on mitätön. Sitten Merja Korpela, joka kävi Pekingissä tutustumassa hieman suurempaan kilpailuympäristöön. Ei selviytynyt karsinasta loppukilpailuun, mutta vuoren varmasti hankki kokemusta tulevia vuosia varten. Tänä vuonna 68.13 ennätys on 0,5 metriä parempi.
eli 68-65. On ollut hyvin varmassa kunnossa koko kesän. Ja toivottavasti vire kestää tässäkin kilpailussa. Ensimmäisellä heitolla noin 63 metrin kaari ja se tietää ainakin tässä vaiheessa tukevaa johtoa. Heitto on hyväksytty. Ja tällä hetkellä Suomella kaksoisjohto 63-29. Yksi uhka on kuitenkin jäljellä tällä ensimmäisellä kierroksella ja jatkokierroksillakin Ruotsin Tracy Andersson, joka alkuviikosta heitti kauden parhaan tuloksensa 65-24, hyvin lähelle omaa ennätystään. Toisin kuin kuvaruudussa lukee, niin kauden paras on todella 65-24, ennätys on 65-48. Ainakin vauhtia oli pyörähdyksissä. Vauhtia oli, mutta vähän myöskin jalat luiskahtivat juuri tuossa irroitusvaiheessa. Ja alle 60 metrin, joten ei muuta järjestystä. Suomella kaksoisjohto, Korpela ykkösenä, Leena Sulvin kakkosena. Andersson heittää 59-26 on neljäs. Kuten eilen todettiin ja tänäänkin varmasti moneen kertaan pohditaan, jokainen suoritus saattaa olla hyvinkin ratkaiseva maaottelun kokonaistilannetta ajatellen. Annika Nurminen toista kertaa moukarihäkissä. Avausheitto 59-94. Nyt tulee paljon tasaisempi ja tasapainoisempi suoritus ja reippaasti päälle 60 metrin itse asiassa aika lähelle omaa ennätystä. Se oli tärkeä heitto. Erittäin tärkeä heitto ja hyvää paikkaa. Loistava suoritus hänen tasolleen. Kuitenkin heittänyt pääosin vitosella alkavia tuloksia tällä kaudella. Karnevaaleilla sitten tuo 62-63. Ja nyt tähän toiseen heittoon saadaan mittaa 62-13, eli hän jää kauden parhaastaan vain puoli metriä ja menee kisassa kakkoseksi. Merja Korpela, joka jo heti avauskierroksella otti hänelle tarkoitetun ykköspaikan. Tuntee nyt varmasti pientä uhkaa, kun Annika Nurminen heitti niin lähelle. Ja kyllähän Merjan kilpailuvarmuus on ollut sillä tasolla, että voimme olettaa heittojen pitenevän, kun kilpailu tästä kehittyy, koska ensimmäinen antoi jo sen verran varman tuloksen, että se on hyvä pohja jatkoheitolle. Nyt tulee todella pitkä heitto. Näyttää ehkä olevan hieman lähempänä näitä ennätyslippuja kuin mitä se todellisuudessa on. Siinähän sekä Suomen että Ruotsin ennätykset ovat lähellä 70 metriä, mutta tämä jää siitä ehkä pari metriä. Mutta joka tapauksessa sen tason heitto, että kaikki muut kilpailijat joutuvat parantamaan ennätystään, jos aikovat Korpelan ohi. Korpela jo pari vuotta ollut lähellä tätä oikeastaan kahta kiisoa rajapyykkiä. Toinen on tuo Suomen ennätys Mia Strömmerin 69-63 ja toinen sitten tämä 70 metrin rajapyykki. Kirkasti kärkeen 66-95. Pika-aidat vuorossa. Joakim Blask kävi kuvissa tällä kaudella 14.22. Juha Sonk juoksee kolmatta rataa 13.93. Robert Kronberg, tämän matkan hallitsija, yhden reilun vuosikymmenen 13.53. Tänä vuonna kova kohtalo, teki A-rajan olympiakisoihin, mutta ei lähetetty Pekingiin. Vesa Korjus, Suomi, 14.09 tänä vuonna. Niklas Wiberg koki hänkin kovan kohtelun. Hän on 10 ottelija, teki A-rajan, mutta ei päässyt Pekingiin. Aitamatka kulkenut aikaan 14.61. Ja rata 7, Otto Kilpi, Suomi, 14.04, ennätys on tältä vuodelta. Kronberg otti tosiaan ensimmäisen maaotteluvoittonsa Suomea vastaan vuonna 1997. Ja tähän päivään mennessä on kokenut vain yhden tappion. 4 vuotta sitten voitti toinen ruotsalainen Filip Nosmi. Blaskeson, Kronberg, Korjus, Wiberg, Kilpi.
Gruberi on ollut tässä vähän niin kuin lyömätön kantokaskessa, mutta sitten jos Gruberi tässä nyt vielä voittoon yltää, niin seuraavat kolme pitäisi olla suomalaisia, niin tulisi lajivoitto aivan Suomeen. Laskehan juniorivuosina juoksi kovia aikoja, mutta on taantunut sen jälkeen yllättävän nopeaan tahtiin. Ja viipyy nykyisen reilusti päälle 14 sekunnin tällä matkalla. Siellä. Suomalaisten tasosta voisi olla pikkusen huolissaan näin viime vuosina. Sekä tänä vuonna että viime vuonna vain yksi mies alle 14 sekunnin. Parhaimmillaan meillä on ollut jopa viisi miestä samana vuonna alle tuon 14 sekunnin ja selkeästi. 10 keskiarvoa, jos katsellaan tällä hetkellä, se on 14.33 ja noin 30 huonompi, mitä esimerkiksi 90-luvun alussa, jolloin meillä oli paljon hyviä 110 aitureita miesten puolella. Tässä on viime aikoina tietysti Marko Ritola, Olli Talsi, Matti Niemi jättäneet aukkoja, opettaneet juoksuuran. Ja nämä sitten Song Vileen Korkealaakso eivät viime vuosina ole kauheasti kehittyneet. On ollut aika lailla, ovat olleet samalla tasolla ja sikäli ei semmoista selkeää vastuunkantaa tähän lajiin ole nyt Suomelle löytynyt. Niin kuin aikanaan on ollut tässäkin lajissa, mutta ei tällä hetkellä. Toinen lähtöyritys, Joakim Blaschke Ruotsi, Juha Song Suomi, Robert Kronberg Ruotsi, Vesa Korjus Suomi, Niklas Wiberg Ruotsi ja Otto Kilpi Suomi. Jaossa 22 pistettä. Ja seuraava toimos on se, että ei tule vilppilähtöjä, ei hylkäämisiä, siihen ei ole varaa juuri tällä hetkellä kummallakaan joukkueella. Katsotaan, pääseekö Kronberg heti irti porukasta. Kyllä hän pääsee jonkun verran irti. On kuitenkin selkeä rintama suomalaisia sen jälkeen, joten tämä menee niin kuin ounasteltiin ja ehkä toivottiin. Kronberg voittaa, sille ei mahda mitään, mutta sitten suomalaiskolmikko ja näin ollen pisteet Suomelle tässä laissa 12.10. Ja voittoaika on todella hyvä. 2 metriä tasan myötätuulta, 13.57. Kronberg tulee hyvin lähelle tämän kauden parasta tasoaan. Se oli häneltä ehjä, hyvä rutiinijuoksu, koska kyllä kai totuus on se, että tämä on nykyisin Kronbergin maksimitaso. No, tällä kaudella se on ollut sitä, mutta tietysti tälläkin tuloksella olisi ollut Pekingissä välierissä ja näitä tämän tyyppisiä urheilijoita Ruotsi jätti paljon valitsematta. Kronbergillekään ei tuota olympiamatkaa tällä kaudella ja tämän kauden esitysten perusteella suotu. Mutta täällä varmaa tekoa, ylivoimainen voitto. Voittoaika 13.57. Juha Song toinen 13.90. Eli kauden paras hänelle. Kolmas on Vesa Korjus 14.08. Hänellekin kauden paras ja oma ennätys. Koska myötätuulta oli tasan sallittu määrä 2 metriä sekunnissa. Ja neljäs Otto Kilpi 14.21. Songilta hyvä juoksu, ensimmäiset 5 aitaa oli erinomaisia ja alkaa pääsee jo lähestymään omaa ennätystä 13.75, joka on tuosta muutaman vuoden takaa. 13.90, ihan kelpo esitys. Ja tässä vielä tulokset kertauksena. Song, Korjus, Kilpi Kronbergin jälkeen seuraavilla sijoilla ja Ruotsi johtaa maaottelua pisteellä. Seiväsyppi paikalla Vesa Rantanen, ensimmäinen yritys 5.20. Seiväsmiehet ottivat varman päälle, aloittivat 5 metristä, kaikki suomalaiset yli, joskaan kaikki eivät ensimmäisellä, mutta nyt Rantanen menee tästä korkeudesta ensimmäisellä yli ja syytä riemuun onkin, koska aina välillä suomalaiset ovat jääneet ilman tulosta Seiväsypyssä. No viime vuonna jopa kaksin kappaleen, joka meinasi vaarantaa jopa miesten maaottelun voiton. Nyt kaikilla suomalaisilla tulos ja sikäli näyttää hyvältä. Seiväspaikalla aika hankala talousohti sikäli, että vastatuuleen hypätään ja sikäli tuo alhaalta aloittaminen oli erittäin järkevää ja tuloksen varmistaminen. Moukarin heitossa Merja Korpela.
Nyt edetään kolmatta heittokierrosta. Ei mitään merkittäviä muutoksia. Leena Sulviinilla kaksi yliastuttua avauskierroksen jälkeen. Hän on pudonnut listalla neljänneksi ja Korpelan tämän kierroksen heitto on sekin parempi kuin kenenkään muun heittämä kilpailusuoritus tässä kilpailussa, mutta ei taida olla edellistä heittoa pidempi. Onpahan se. Onpahan reilusti. Se menee vaan sektorille niin paljon vasemmalle, että täältä ei sitä heti oivaltanut. 68-25. Joten Korpelahan tässä alkaa hätyytellä omia ennätyksiään. Kauden paras joka tapauksessa. Mm. Ja seiväsyppy paikalla Jesper Fritz. 5-20. Pätee edelleen korkeutena, josta hypätään. Ja Fritz, joka kävi Pekingissä hyppäämässä karsintakilpailun, selvittää tyylikkäästi tämän korkeuden. Ei selviytynyt karsinasta loppukilpailuun olympiakisoissa. Leena Solvinin tilanne on sikäli hieman hankala tällä hetkellä. Avauskierroksella 60-75, joka on kaukana hänen tasostaan. Sen jälkeen kaksi yliastuttua, joten nyt on vähitellen syytä kyllä keskittyä tähän heittämiseen niin, että saamme hänetkin omalle tasolleen, koska kyllä se kolmoisvoitto olisi kutkuttavan hyvän alku naisten otteluun toisen päivän alkuun. Ja nyt näyttää siltä, että ainakin tällä hetkellä se kolmoisjohto pätee, ei vielä kolmoisvoitto. Tämä heitto menee nimittäin kyllä ohi Mari Hilmersonin parhaan tulokseen, joka on 61-82. Ja näin ollen Suomella tällä hetkellä kolmoisjohto. Solviinin heitto kantaa 63-11. Sen jälkeen takaisin juoksu radalle. Naisten 100 metrin aitamatka on pian lähtövalmiina. Kakkosradalle asettuu Suomen Emma Montell. Kauden tilastoaika on 13.65. Kolmosradalle Emma Magnusson Ruotsi 13.85. Verrataan vaikkapa pareittain tässä alkuun. Johanna Halkoaho, Suomi, 13.25 tänä vuonna. Ja hänen parinsa on sitten seitsemänottelija Jessica Samuels on 13.89. Kova kohtalo hänellekin. Kolme kertaa aaraaja, mutta ei päässyt Pekingiin seitsemänottelussa. Sitten Elisa Hakamäki, 13.75. Ja Leena Berntsson, Ruotsi, 13.74 kahdessa parissa. Jos minä nyt otin näin ratapari kerrallaan, niin suomalaisella on parempi aika ja kolmas pari on lähes tasoissa. Kyllä, viime vuonna kolmoisvoitto Ruotsiin, kun Kallurin sisarukset olivat Klyftin kanssa asialla. Nyt heistä kukaan ei ole viivalla ja voisi olla kalavelkojen maksun paikka ja ottaa tästä kolmoisvoitto. Se tekisi naisten ottelulle kyllä todella hyvää. No se kelpaa meille. Emma Montell, Emma Magnusson, Johanna Halkoaho, Jessica Samuelsson, Elisa Hakamäki, Leena Berntsson. Tästä Ruotsin olympiavalintalinjasta on puhuttu jo olympiakisojen aikana, mutta kriteerit tai vaatimukset olivat niin kovat, että senpä takia näitä aarajan saavuttaneita urheilijoita jätettiin kotimaahan. Ja tässä tulee kutsu takaisin. Emma Montell liikkuu lähtötelineissä. Niin, Ruotsin liiton tasovaatimushan oli sen verran kova, että jokainen kisoihin lähetetty urheilija yleisurheilussa piti onnistuessaan kyetä kahdeksan joukkoon. Niinhän kisoissa ei sitten käynyt, mutta aika kova kynnys. Kaksi urheilijaa täytti tuon tavoitteen siitäkin pienestä joukkoista, joka Ruotsilla silloin matkassa oli. Tässä matkalla Suomessa vähän sama tilanne kuin miesten vastaavalla, eli keskiarvo on
10 keskiarvo valunut 30 ylöspäin. Jos katsoo viime vuonna esiin tulleita nuoria naisia, Pia Ruuslun, Anni-Mari Kortti, Katri Hiltunen, Kia Lindström, Maiju Björkholm esimerkkinä. Selkeitä 14 sekunnin alittajia, 20-vuotiaita nuoria naisia. Tänä vuonna kukaan heistä ei alle 14. Mm. Pikkusen väärä suuntaus on tässä. Positiivisen asiana voidaan todeta Elisa Hakamäen paluu todella monen vammavuoden jälkeen, takareisi ja akillesongelmia, ja tänä vuonna sitten upea paluu kilparadoille. Ja uskotaan, että se jatkuu myöskin tässä juoksussa. Toinen lähtöyritys, Montel, Magnusson, Halkoaho, Samuelsson, Hakamäki, Berntsson. Halkoaho tilastovertailussa aivan omaa luokkaansa. Etumatka muihin on lähes puoli sekuntia. Se takaa varmaan aika hyvän lähtökohdan kisaan, ja hän johtaa kisaa tällä hetkellä. Ainoastaan Suomesta Hakamäki kompuroi ja jää viimeiseksi. Montel kamppailee kakkospaikasta. Pystyykö sen pitämään? Ei. Valuu peräti neljänneksi tai ehkä viidenneksikin. 13.42. Sääli, että Hakamäen juoksu meni jo heti alkuvaiheessa sen verran rytmiltään sekaisin, että tulee kyllä maaliin, mutta kaukana muiden perässä. Pinnat Ruotsille tässä 12.10. Hakamäki oli erittäin hyvässä vauhdissa, oli. Mutta tuli sitten liian lähelle aitaa ja törmäsi aitaa, ja sitten tasapaino petti, ja sen jälkeen seuraavaankin aitaan vielä, ja siihen matka sitten tyssäsi. Kuitenkin toi tuon tärkeän pisteen tuolta pois kuljeksimasta. Se on tärkeää muistaa, että maaliin kannattaa juosta vaikeuksista huolimatta. Siinä ongelmat alkavat, kova kosketus aitaan, yhtä kova seuraavaan, ja sitten vauhti pysähtyy kokonaan, mutta sen jälkeen kuitenkin maltti pysyy hyvänä ja hän jatkaa loppuun asti. Montel oli Ruotsin rintamassa koko matkan, mutta sitten hiipui ihan viimeisen 10 metrin aikana. Suomella oli kolmoisjohto siinä vaiheessa, kun Elisa Hakamäki tuohon aitaa törmäsi, mutta Emma Montelin loppu ei ollut nyt riittävän vahva sieltä. Sieltä sitten ruotsalaiset tulevat isolla joukolla ohi, ja Elisa Hakamäen matka tyssää tuohon neljänteen aitaan. Tuo kuitenkin todella tuon pinnan pois, ja 10-12 tämä laji. Vähän ennustetta heikommin. Voittoaika 13.42. Berntsson, Magnusson, Samuelsson seuraavilla sijoilla, Montel 14.04, Hakamäki 18.20. Vesa Rantanen 5.30. Seiväsyppy etenee nyt hyvää vauhtia. Ja Rantasen hypyt ovat kuosissaan. Tyylikkäästi yli. Vesa Rantanen, joka on 12 vuoden ajan hypännyt 5.50 tai enemmän. Siinä on huikein pitkä ja hyvä seiväsyppuura. Valmentaa itse itseään ja siirtyy tämän kauden jälkeen sitten valmentamaan kaikkia muitakin suomalaisia seiväsmiehiä, ja hänestä tulee seiväsypyn lajivalmentaja. Mikael Westöllä on tähän mennessä ihan sama sarja kuin Rantasella. Yksi pudotus viidestä, toisella yli 5.20, ensimmäisellä yli nyt 5.30, ja edelleen jatkaa tasoissa Rantasen kanssa. Molemmat yli 5.30. Hyvä alku seiväsypyssä suomalaisille. Ennen kaikkea varma aloitus, ja nyt näyttäisi, että pisteiden valossakin ollaan ainakin tällä hetkellä vahvoilla. Esittelyyn tulee Karin Sturbakka matkana 800 metriä. Hän korvaa Mari Järvenpään tässä juoksussa, johtuen siitä, että Mari myöhemmin juoksee tänään 5000 metrin kilpailussa maaottelupisteistä. Eilen hyvä 400 metrin pohjalla. Johanna Hallberg, Ruotsi. Tänä vuonna juostu ennätys on 2:03.38. Ja se on tämän ryhmän kovin tulos. Suvi Selvenius 2:05.25. Tämän kauden tilastoaika. Ennätys on
2015. Sofia Öberg, Ruotsi, nuorten MM-kisojen kuudes, 2.03.99. Minna Järvenpää, 2.06.82. Ja Kaisa Haglund, Ruotsi, 2.04.48. Tämän kauden tilastoaikojen perusteella Johanna Hallberg, Sofia Öberg muita edellä, mutta kuten hyvin tiedämme, näillä matkoilla taktinen osaaminen nousee suureen arvoon maaottelussa. Siinä on kyettävä hyvän ryhmätyöhön silloin, kun on kyseessä niinkin tasainen porukka kuin tässä kuitenkin on. Ja kukaan ei ole kuitenkaan sen verran ylivertainen, että voisi pelkästään omalla panoksella petata joukkue tovereilleen. Tässä pitää kaikilla olla yhteinen sama suunnitelma. Voisi kuvitella, että ruotsalaiset pitävät tässä vauhtia tilastoiltaan parempina ja yrittävät näin hyödyttää suomalaisten kirin sitten tässä loppuvaiheessa. Ja tällä hetkellä Kaisa Haglund on juoksija, jotta ottaa kärkipaikan. Sofia Öberg seuraa hänen perässään ja Johanna Hallberg kolmantena. Näin on asetelma rakennettu. Sitten tulee Minna Järvenpää, Suvi Selvenius ja Kaarin Sturbakka. Kaikki kuitenkin hyvässä tuntumassa ja ruotsalaiset määräävät nyt sen tahdin, millä tätä kilpailua viedään ainakin ensimmäisen kierroksen osalta. Selvenius pystyy rikkomaan ruotsalaisrintaman ensimmäinen kierros yhteen 0-5, joten tässä mennään sellaista sopivaa maaotteluvauhtia. Heti toisen kierroksen alettua Sofia Öberg ryntää kärkeen ja hankkii itselleen 3-4 metrin etumatkan. Ja ruotsalaiset seuraavillakin sijoilla. Siellä on Kaisa Haglund ja Johanna Hallberg seuraavina. Mutta edelleen Selvenius pystyy ainakin rikkomaan rintaman, samoin Minna Järvenpää. Ja Sturbakka on tällä hetkellä viimeisenä, mutta ei ole kovin pitkään viimeisenä, koska kyllä Sofia Öberg viritti nyt sellaisen vauhdin tähän kisaan, että siellä on pidettävä kiirettä, vaikka etumatka nyt ei järin suuri ole, mutta sittenkin se on riittävä tällä hetkellä. Hallberg kakkosena edelleen, Selvenius parhaana suomalaisena kolmantena. Ruotsin Hallberg näyttää sen sijaan tässä nyt hieman hyytyvän muiden vauhdissa. Ei Hallberg, anteeksi, vaan Kaisa Haglund. Mutta sekin saattaa olla väliaikaista. Selvenius lähtee hyvään kiriin. Öberg lähtee multa karkuun uudestaan ja kakkospaikan pitää Johanna Hallberg. Selvenius kirii kuitenkin rinnalla ja sitten tulee Sturbakka hyvin ja hän menee kakkoseksi. Ja sitten taisi olla niin, että Selvenius on neljäs ja Minna Järvenpää taisi jäädä jäännöspisteille. 2.07.09 on voittoaika ja voittaja on Sofia Öberg, nuorten MM-kisojen kuudes, joten siinä on Ruotsilla näille matkoille aika kypsä nuori nainen. Ehdottoman kova aika tuon ikäiselle. Johanna Hallberg tuli kyllä aika lailla tuohon loppusuoralle tullessa ulospäin ja ulospäin. Aivan. Ja ulospäin ja kierrätti suomalaisia tuolta kaukaa, että melkein niin kuin vanhan maaotteluhengen mukaisesti rotestin paikka oli tuo, mutta ehkä siinä nyt kuitenkaan ihan niin paljon esteeni, mutta todella ulos tuli melkein kolmannelle radalle. Se on ihan totta. Mutta sitähän tehdään keskimatkoilla isommissakin ympyrössä. Sturbakan kiri on todella hyvä ja irtona. Joo, ja joutuu tulemaan todella ulkoa nelosrataa sen takia, että kiersi tuolla suoran päässä Hallbergin, joka todella valuu vähintäänkin kolmosradalle. Ikään kuin vähän kiilaten. Joo, siinähän voi sanoa, että olin niin väsynyt, että en tiennyt, millä radalla juoksin. Eemeli Salomäki, CV-syppi paikalla, 5.40, ensimmäinen yritys. Ja se jää limboksi. Mutta 5.30 ylittyi toisella. Moukarin heitossa Leena Solvin, viimeinen heitto tässä maaottelussa. Ja huuto on sillä tasolla, että heitto on hänen tämän kisan parhaansa. Kyllä se näin on, että Solvin koki siinä keskivaiheessa hieman heikompia hetkiä
parin yliastutun takia, mutta viimeisellä tulee kisan paras heitto hänelle 64-59 ja se varmistaa kyllä hänelle kakkostilan naisten moukarin kisassa Merja Korpelan takana. Naisten moukarissa kaksoisvoitto, Annika Nurminen neljäs, pisteet Suomelle 15-7. Metriä, Sturbakka toinen, Selvenius neljäs, Järvenpää viides, pisteet Ruotsille 12-10. Sevesyppyn rima tällä hetkellä 5.40. Jesper Fritz hyppyvuorossa. Hän aloitti 5.20, meni ensimmäisellä yli, jätti 5.30 väliin ja on nyt kertaalleen pudottanut tästä korkeudesta. Nyt eletään kyllä niissä korkeuksissa, että kun yli menee, niin on aika vahvoilla. Rupeaa olemaan ratkaisukorkeuksia. Tosi ruotsalaisilla on kyllä kyvyt hypätä tätäkin ylempää, mutta tässä kilpailussa näilläkin korkeuksilla on varmasti jo käyttöä. Toisella on yli ja nyt sitten suomalaisten pitäisi tehdä tuohon joukkoon seuraa. Fritz on tänä vuonna hypännyt 5.63, ennätys on 5.70. Emeli Salomäki on samassa tilanteessa, 5.40, toinen yritys. Hänellä on pudotus 5.30 ja se tietysti, vaikka nyt menee tylkästi yli, tarkoittaa sitä, että tämän vuoden Suomen mestari jatkaa ainakin Fritzin kanssa vielä ylemmäs, mutta joutuu tyytymään kakkostilaan, koska se yksi pudotus 5.30 tietää sitä, että Fritz on ykkösenä, mutta Salomäki jatkaa hienosti ja sivuaa omaa ennätystä. Mikael Westö ja hänellä kolmas yritys 5.40. Vesa Rantanen pudotti kolmannen kerran tästä jäätulokseen 5.30 ja Westölle sama kohtalo eli pudotus tästä korkeudesta. Hän on tällä hetkellä tuloslistalla kolmantena. Eli Fritz johtaa, Salomäki toisena, Westö kolmantena. Ja Alhaji Jeng on jättänyt tämän korkeuden väli. Merja Moukarissa ei ihan kolmoisvoittoa, mutta hyvä kokonaispanos kuitenkin. Mistäs tuollainen maaotteluhenki oikein löytyi? No kyllä se on aina vähän eri asia lähteä ruotsiotteluun, että koska sanoa, että semmoinen tappamisen meininki meillä on koko tyttökolmikolla oli, että täällä mennään joukkueena eikä yksilöinä ja se sytyttää kyllä vielä ja tämmöisen yleisön edessä, niin mikä sen parempaa. Varmasti hieno heittää, kun tarina on lähes täynnä, mutta onko se tosiaankin niin, että yksilölajinkin löytyy sellainen joukkuefiilis, kun Suomi-paita maaottelussa laitetaan päälle? Kyllä se on, että me yleensä tyttöjen kanssa kilpaillaan toisiamme vastaan, mutta nyt sitten se, että vaikka toinen suomalainen voittaa, niin ei silloin periaatteessa mitään väliä, kunhan ruotsalaiset pysyy takana, että siinä pystyy enemmän vielä tsemppaamaan sitä toista sitten eteenpäin. Hyvä kilpailu sinulta myös päälle 68 metrin. Tuleeko uskoa siihen, että viimeistään ensi kesänä se 70 menee? No toivotaan niin, että menee, mutta ei sitä koskaan tiedä, että pitää vielä kuitenkin saa talvi menemään hyvin tuossa välissä, että kyllä se vähän myöhään irtos, mutta että hyvä, että se tulee, niin se antaa talvelle taas motivaatiota treenata enemmän. On varmasti näin. Kiitos. Kiitos. Naisten 5000 metrin juoksu on lähtenyt käyntiin ja tällä hetkellä mennään ruotsalaiskomennossa. Hanna Karlsson ja Lisa Blomé kärkipaikoilla. Suomen kolmikkona Sara Pekkarinen, Mari Järvenpää ja Sanni Klemelä ja sitten hänen huippuna
sikäli mielenkiintoinen ja erikoinen juoksija, että Johanna Bulin ei ole koskaan ratakilpailuihin osallistunut. Jesper Fritz on usein osallistunut seiväsyppykisoihin. Nyt 5.50, toinen yritys. Ja Fritz menee yli. Jatkaa seiväsypyn kärkipaikalla. Kova suoritus tähän paikkaan. Se oli kova suoritus. Nyt vaadittaisiin sitten venymistä jo suomalaiset. Tai suomalaiset. Niin, siellä on Emeli Salomäki vielä mukana. Niin, tämä kuudentena juokseva Johanna Bulin on kyllä juossut maratonin joskus 2.59, mutta merkillisintä hänen urheiluuralla on kuitenkin se, että hänen päälajinsa on nyrkkeily. Mutta nyt juoksee maaottelussa 5000 metrin kisaa. Ensimmäinen kilometri juostiin 3.22, eli sellaista noin 17 minuutin loppuaikaan viittaavaa vauhtia. Ehkä hieman sen alle, jos vauhti jossakin vaiheessa hieman kiristyy, niin kuin todennäköistä on. Liisa Blomeella on paras tilastoaika tältä vuodelta 15.45.32 ihan omalla minuuttiluvullaan. Ja siinä on sitten lähtölista miesten pituushyppykisaan, jossa uskomme taas suomalaismenestykseen, eikö niin? Siinä pitäisi tulla pluspisteitä. Ehdottomasti näin, huolimatta siitä, että Tommi Evilä ei pituushyppypaikalla tällä kertaa nähdä. Mutta hieno hyppy tulee heti kärkeen. Juho-Matti Pimiä, 7.69, tuore ennätys. Tänä vuonna hypätty ja maaotteluun heti kerrassaan. Oiva aloitus. Robert Bagge ennen häntä astui hyppynsä yli 1,3 sekuntimetrin myötätuuleen. Hyppää Pimiä uuden komean ennätyksen 7.86. Loistava avaus kilpailuun. Tämä mies oli täyttä rautaa jo viime vuonna, hyppäsi tasan 8 metriä liian kovissa tuulissa kylläkin. Emeli Salomäki 5.50, toinen yritys, Suomen mestari. Viihtyy stadionilla, parantaa ennätystään 10 sentillä ja seuraa Fritzin perässä saalista havitellen. Saa nähdä miten käy, koska tämä oli todella upea ylitys. Kaksi mahtavaa suomalaissuoritusta perätysten nuorilta miehiltä. Kaksi ennätystä. Kyllä, ihan muutaman sekunnin sisään. Ja hieno tuuletus perään molemmilta. Ja siihen oli kyllä aihetta. Alhaji Jeng, hänelläkin yksi pudotus tästä ja sikäli kiperä tilanne, että nyt pitäisi mennä, jotta pääsee kavereiden kyytiin jatkamaan. Ja kas vain, näin se käy. Ja näin tilanne on se, että Fritz ja Jeng tällä hetkellä jakavat ykköstilan ja Salomäki on kolmantena. Jos katsotaan naisten tilastoaikoja, tosiaan niin tuli mainittua, että Liisa Blomé, numero 4 tällä hetkellä kärjessä, on aivan omalla tasollaan 15.45.32. Hanna Karlsson on juossut 16.32.71. Sanni Klemelä 17.04.72. Saara Pekkarinen 17.01.08. Ja Mari Järvenpäällä ei ole tilastoaikaa tältä kaudelta. Ja Johanna Bulinilla tosiaan ei ole minkäänlaista tilastoaikaa miltään ratamatkalta, joten lähdetään nyt sitten siitä pohtimaan. Me muistamme totta kai Marin hienon esityksen 4.5. kauden paras ja melko ylivoimainen voitto, mutta tämä on 3 kertaa pidempi matka, mitä arvelet? Jos vaan kyydissä tuossa pysyy, niin kuin nyt näyttäisi aika helpolla tavalla vielä ainakin, niin Mari on kirissä, vaikea lyöttävä. 3000 metriä, 9.58, se on 16.40 loppuaika entelevää vauhtia. Eli vauhti on hieman parantunut, mutta ei mitenkään merkittävän paljon. Ja nyt siinä viiden juoksijan ryhmässä on tapahtumassa kahtia jako ja pituushyppy paikalla. Otto Kilpi
eikä mikään huono hyppy häneltäkään, mikäli se vain on hyväksytty. Ruotsillahan ei tällä hetkellä ihan tällaista hirmuhyppääjää löydy. Tosin Mikkel Tornéus on tänä vuonna hypännyt 7.86, eli saman mihin ylsi Juho-Matti Pimiä muutama hetki sitten. Kyllä Otto Kilpikin hyppää lähelle ainakin omaa ennätystä, 7.59 sentin päähän. Aivan. 2,3 metrin myötätuuleen. Blumé edelleen kärjessä ja on ilmeisesti lähdössä nyt karkumatkalle, koska seuraavat kaksi, eli Hanna Karlsson ja Mari Järvenpää, jäävät noin 5 metrin päähän. Ja sitten tulee suomalaiskaksikko Saara Pekkarinen ja Sanni Klemelä ja edelleen Johanna Bulin joukon viimeisenä. Sitä pitkiltä ratamatkolta kaivattua venymistä tulisi tässä, jos Mari Järvenpää pystyisi tämän kilpailun vielä voittamaan. Ainakin nyt näyttää siltä, että yrittää vastata tuohon vetoon. Silloin tästä lajista tulisi pisteet Suomeen, ja kun naisten 800 metrillä tuli jo hyvää venymistä. Tosin 2 pistettä tappiota, mutta ennakkoon laskettua 8 pistettä paljon vähemmän, niin aivan, sitä venymistä nähtäisiin. Aivan, ja sitä tarvitaan nimenomaan kyllä naisten ottelussa. Näyttää siltä, että ei Mari pysty vastaamaan nyt tuohon kärjenmenoon. Sitten katsotaan, mikä on Tornéusin vastaus. Ennätys on 7.94, tänä vuonna 7.86. Ja hyppää pitkälle. Mutta on yliastuttu. Niukasti yliastuttu. Oli kyllä yli 8 metriä. Oli. Tänään nähdään todennäköisesti, jos ennusmerkit nyt jatkuvat avauskierroksen jälkeen, samanlaisina todella kovatasoinen pituushyppykilpailu, ainakin kun kyseessä on Suomi-Ruotsi-maaottelu. Blomeen etumatka tällä hetkellä noin 15 metriä. Mari Järvenpää kakkosena, kolmantena Hanna Karlsson. Sitten suomalaiset Saara Pekkarinen ja Sanni Klemelä ja Johanna Bulin kuudentena. Tässä on sen verran selkeät erot oikeastaan kaikista kilpailijoista mitattuna seuraavaan, että mitään suurta draamaa ei ainakaan vielä ole tarjolla, vaan sijoitukset juuri tällä hetkellä näyttävät jo muotoutuneen. Ehkä nyt lopullisiksi kai, tässä jotain vielä tapahtuu lopussa. No niin, ja sitten pituus paikalle. Nyt on syytä odottaa kilpailuun uutta kärkimiestä Petteri Laks, 8.11. Tänä vuonna hypätty ennätys. Menikö yliastutuksi? Meni. Kyllä, niukasti. Eli tuulen kanssa on oltava tarkkana siellä. Myötätuulta 1,9 metriä sekuntia. Kovin suurta vaihtelua ei vielä ole tuuliolosuhteessa, mutta eilen naisten kisassa oli aika suuria vaihteluja. Jotkut hypyt suoritettiin melkein tyvenessä ja muutamissa hypyissä oli jopa yli 3 metrin myötätuuli. Sellainen muutos tässä naisten vitosella voisi vielä käydä, että Saara Pekkarinen ohittaisi kolmantena olevan ruotsalaisen. Ja sehän olisi tietysti pistetilanteen kannalta erittäin hyvä. Siinä nyt on ehkä tuommoinen 10-12 metriä tällä hetkellä tuo ero. Ja se kiinni otettava juoksija on Hanna Karlsson. Ja taitaa juuri tällä hetkellä tuo ero lähteä jälleen kasvamaan. Mutta Liisa Blumén vauhti kärjessä on kyllä sen verran vakuuttava, että tuskin hänen paikkansa on uhattuna tässä kilpailussa. Rennosti hän tulee etukaarteen kautta taas kohta uudelle kierrokselle. Ja etumatka Mari Järvenpäähän on kasvanut tasaisesti koko matkan ajan. Blumén etumatka tällä hetkellä jo noin 40 metriä ainakin, saattaa olla 45 metriä jopa. Ja olisiko tällä hetkellä jopa niin, että Hanna Karlsson lähestyy hieman Mari Järvenpää? Kyllä. Mutta siinäkin on kuitenkin sen verran suuri etumatka Marilla, että sen uskoisi pysyvän. Sitä on 25 metriä ainakin.
Ja neljäntenä viimeiselle kierrokselle lähtee Saara Pekkarinen. Sen jälkeen Sanni Klemelä, joka katselee taaksensa, tuleeko siellä kukaan kovin lähellä. Ja kyllä Johanna Bulin tulee nyt jo noin, no on siinäkin 20 metriä ainakin. Joten ei asetelmat näiltä osin ole oikeastaan muuttuneet laisinkaan. Mutta Sanni Klemelä on kiistatta kyllä aika uupuneen oloinen. Ja siellä viimeisessä kaarteessa Mari Järvenpää katselee jo huolestuneena taaksensa, mutta taitaa sittenkin pitää kakkospaikan. Ylivoimainen voittaja tänään on Liisa Blumé. Siihen viittasivat tilastovertailutkin ja loppumatka on sujunut sen verran lennokkaasti, että voittoaikakin paranee huomattavasti ennusteesta 16.15.19. Mari Järvenpää ottaa kakkospaikan. Hanna Karlsson on kilpailussa kolmas. Ja melko pian heidän jälkeensä seuraava maaliin tuli ja hänen nimensä on Saara Pekkarinen. Ja sitten Sanni Klemelä saa pinnistää oikein kunnolla tämän loppusuoran. Nimittäin Johanna Bulin tulee aika huimaa vauhtia, mutta kyllä järjestys pysyy sellaisena, että Klemelä tulee ensin ja kuudentena sitten Johanna Bulin, joka kuitenkin ensikertalaiseksi juoksee melkoisen ajan, kun alittaa 17 minuuttia ensimmäisessä ratajuoksukisassaan 5000 metrin matkalla. Ja pisteet Ruotsin 10-12, kuitenkin selkeästi ennakoitua paremmin. Mm-hmm. Tässähän oli jopa ruotsalaisten kolmoisvoitto etukäteiskaavailussa, joten hyvää venymistä suomalaisilta. Ja oiva taktinen veto myöskin siirtää Mari Järvenpää tänne vitoselle. Niin, ehdottomasti kun muistamme, kuinka hyvin Karin Sturbakka juoksi 800 metriä. Juuri näin. Siinä naisten kiekonheiton osanottajalista Sanna Kämäräinen, Tanja Mäkinen ja Anita Hietalahti, suomalaisedustajat siinä lajissa. Anna Söderberg, joka on hallinnut kiekkokisoja Suomi-Ruotsi-maaottelussa vuodesta 1992 lähtien, ei nyt ihan joka vuosi ole voittanut, mutta voittoja taitaa olla, mikäli nyt oikein muistan, peräti 14. Kävi Pekingissä, mutta heitot jäivät kolmeen karsintaheittoon, ei ollut asiaa loppukilpailuun. 59-44 ja ylivoimaiseen johtoon. Pituushyppy paikalla, Tornéus, hänen toinen hyppynsä. Ensimmäinenkin oli pitkä, se oli yliastuttu, ja toinen on pitkä, ja sekin on yliastuttu. 2,5 metrin myötätuuleen, siinä on vielä sentti, tai ainakin 8 milliä. Vahan puolella, ja näin hänellä on 2 yliastuttua hyppyä. Muutenkin erittäin paljon yliastuttuja. Baggella 2 yliastuttua, Arnstedilla 1, Tornéus 2 yli, Petteri Laks 1 yliastuttuja. Se johtuu varmasti tästä tuulesta, jonka vaihteluskaala ei kuitenkaan vieläkään ole ihan järinhuima. 0,9, alhaisin lukema 2,5. Korkein lukema, kaikki hypyt hypätty myötätuuleen. Ja Petteri Laks päättää tämän hyppykierroksen. Suomella kaksoisjohto. Ja nyt kun Laks onnistuu, niin kolmoisjohto. Se panee jo vähän painetta ruotsalaisiin. Se panee painetta ja nyt semmoinen kasilla alkava tulos tuohon noin. Niin menee myöskin luu kurkkuun. Kyllä. Se on hyvin lähellä ja se on hyväksytty hyppy. Siis lähellä kahdeksikkoa. Kuvakulma on sellainen, että enpä lähde arvailemaan, kun ei tarvitsekaan. Se on pian mitattu. Ja nyt oli sikäli outo tilanne, että vasta tuulta yhtäkkiä 0,7. Ensimmäinen vastatuuli hyppy tässä kisassa, mutta ei se haittaa silloin, kun on kova mies tekemässä tulosta. Niin kuin Petteri Laks on, 7,88.
kilpailussa kärkeen. Sikäli, jos nyt olisi ollut 2 metriä myötästä, niin todennäköisesti olisi ollut yksi yliastuttu hyppy lisää. Nyt juuri. Tuli ihan hyvin lankulle, vaikka oli pieni vastainen. 15 metrin juoksun tulokset. Liisa Blume voittaja, Mari Järvenpää 2, 16, 27, 31. Saara Pekkarinen 16, 42, 83. Sanni Klemellä 16, 53, 03. Ja minusta kannattaa tosiaan huomioida myöskin tämä nyrkkeilijä nainen, joka alitti 17 minuutin rajan ensimmäisessä ratakilpailussa, johon on osallistunut hänen aikansa 16.54.90. Tanja Mäkinen kiekonheittopaikalla. Siellä on tilanne se, että kun Anna Söderberg heti ensimmäisellään heitti 59-44, niin se kyllä ratkaisi ykköstilan. Kiekonheittopaikalla sen yli ei kukaan muu tässä kilpailussa heitä, mutta Mäkinen menee nyt kakkoseksi 54-26. Hyvä heitto, erinomainen heitto. Tällä hetkellä mennään vielä molemmissa otteluissa hyvin tasaista pistevauhtia. Miehillä on loppuun suoritettu tänään vain yksi laji. No miehillä on periaatteessa jo 2 lajin no pisteet niin, tiedossa, joo. Koska seipään pisteet ne ovat jo ratkenneet. Joo. Ja kun ne ynnätään, niin Ruotsi johtaa 5 pisteellä miesten ottelua. Ja 4 lajia, kun on tältä päivältä naisessa käyty, Ruotsi johtaa sitä ottelua 7 pisteellä. Jesper Fritz. Viimeinen yritys, 5.55. Tulos on siis 5.50. Tällä hetkellä hän on kilpailun kärjessä, mutta Eemeli Salomäellä on vielä yksi hyppy tästä korkeudesta. Ja Alhaji Jeng jatkaa edelleen kovan miehen taktikointia ja jättää hyppäämättä tästä korkeudesta. On siis melko varma omasta osaamisestaan. Juho-Matti Pimiä. 7.86, 7.80 ja nyt 3. hyppy. Molemmilla tähän asti sillä yli entisen ennätyksensä ja tekee edelleen hyvää sarjaa. Viihtyy erinomaisesti täällä Ruotsi-ottelun miljöissä. Viime vuonna tosiaankin tuo 8.00 ja nyt on kyllä jämäkästi askelmerkki kohdalla. Joo. Viime vuonna tuulta takana 5,3 metriä sekunnissa. Nyt ei ihan niin kovia tuulia ole tässä nähty. Tulisikohan taas uusi ennätys? 7.83. Eli onpa tasainen sarja. 7.86, 7.80, 7.83. Erinomainen sarja. Ja kaikki hypyt sallituissa olosuhteissa. Ja kaikki hypyt olisivat yksittäiskappaleina olleet uusia ennätyksiä. No nyt Eemeli. Kerran tänään sivunut ennätystään. Seuraavasta korkeudesta 10 sentin parannus. Ja vielä 5 senttiä lisää kun menisi, niin Jenkin on kovilla seuraavassa korkeudessa. Olin muuten aika hätähousu näiden seivään pisteiden suhteen. Kyllähän tietysti tässä pisteet kääntyy, jos Emeli nyt menee tämän yli. En mitenkään halunnut ennustaa, etteikö se olisi mahdollista. Juuri näin. Emelikin näyttää viihtyvän täällä. Suomen mestaruus antoi rutkasti lisää itseluottamusta nuorukaiselle. Ja yleisön tuki varmasti innostaa, kun siitä ehtii nauttia muutaman hetken ennen suoritusta. 3. yritys, 5.55. Ja ei. Mutta erittäin hyvä esiintyminen Ruotsin maaottelussa Suomen mestarilta, joka kohteliana miehenä
hyvän kasvatuksen saaneena kiittää yleisöä ja voi olla tosi tyytyväinen suoritukseensa tänään. Mutta nyt pisteet on sitten jaettu Seiväsypyssä. Eikä muutosta valitettavasti tullut, vaikka Emeli Salomäki tänään todella esiintyi edukseen. Henkilökohtainen ennätys Ruotsi-ottelussa on aivan loistava suoritus, eikä enempää sijoituksesta riippumatta voi kysyä. Ei. Otto Kilpi, pituushyppy paikalla. 7.59 ensimmäisellä. Toista hyppyä hän ei suorittanut. Nyt on menossa kolmas hyppykierros. Syytä en tiedä, miksi toinen hyppy jäi suorittamatta. Mutta näin se on merkitty pöytäkirjaan. Ja tämä hyppy on yliastuttu. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan yliastuttua hyppyä. Yhteensä siis. Ettei synny väärinkäsitystä, että sama mies on tehnyt kahdeksan yliastuttua. Ja siinä Otto käveli saman tien sitten askelmerkille ja puoli tossua taaksepäin, jotta seuraava osuu sitten lankulle sillä tavoin, että hyppy mitataan. Tornéus saattaa vielä olla kova uhkaaja suomalaisille kärkipaikoilla, nimittäin kaksi yliastuttua hyppyä on tietysti sarja, joka ei hivele mitenkään itsetuntoa, mutta ne hypyt ovat olleet todella pitkiä. Tämä ei ole yhtä pitkä hyppy ja onko kohtalo edelleenkin sama? Kyllä se sille näytti, että yliastuttu olisi. Joo. Kyllä, sinne jää pieni merkki vahaan ja kolmas rasti taulukkoon. Se, mikä tietysti rassaa tässä tilanteessa, on se, että jokaisen hyppyyn menee kuitenkin energiaa sen verran, että kolmen kierroksen jälkeen nolla tulossarakkeessa syö hieman miestä, niin kuin sanonta kertoo. Mitä sitten tarkoittaa, että syö miestä? Sitä ei kovin konkreettisesti passaa lähteä ajattelemaan. Ei toden totta. Mutta näinhän se sanonta menee nykyisin. Sitten sen jälkeen Petteri Laks. Petteri Laks, jonka isä ja valmentaja voittanut kymmenottelussa Suomen mestaruuden vuodelta 1981. 7600 pistettä reilusti ja pituus nyt ei ollut ehkä Kari-Pekka Laksin parhaita lajien 7.13 ennätys, mutta oli erinomainen aituri esimerkiksi. Kyllä. Ihan sinne 8 metrin pintaan, mutta siellä punaista lippua näytetään nyt aika usein edelleenkin. Harvinaisen niukasti yliastuttuja hyppyjä niin on ollut nyt. Ja siinä on, korjattu kuitenkin koko ajan niitä askelmerkkejä jonkun verran. Ja tuulen voimakkuus ei sittenkään ole muuttunut kovinkaan paljon. Se on siinä 0,5 ja 1,8 välillä ollut tällä hyppykierroksella. Mutta nyt sitten taas juoksu radalle. Kuusi kilpailijaa valmiina taistelemaan maaottelupisteistä. Kakkosradalta lähdetään liikkeelle juoksija esittelyllä. Siinä Janne Mäkelä, joka juoksee neljättä rataa tässä kisassa. Kakkosradalta lähtee Toni Sofronjuk Suomi. 52.89 on tänä vuonna juostu miehen ennätys. Kolmos radalle asettuu Ruotsin Niklas Larsson. 52.23 ennätys on aavistuksen alle 52 sekunnin rajan. Nelos radalla juoksun voittaja suosikki Janne Mäkelä. 50.47 tänä vuonna. Ennätys on lähes sekunnin parempi.
Rata 5 juoksee Henrik Enke, Ruotsi, 51.80, tämän vuoden noteraus, ennätys 51.26. Ari-Pekka Lattu voisi tietysti olla jopa voittaja, mutta tilastoaika on hieman heikompi kuin Mäkelällä. Tänä vuonna 51.08, Suomen ennätysmies 49.36. Ja kuudetta rataa juoksee kymmenottelija Niklas Wiberg, joka juoksi jo lyhyemmän aitamatkan. Tällä matkalla Niklas Wibergillä ei ole mitään tilastoaikaa. Hän ei ole koskaan juossut 400 metrin aitajuoksukisaa, kun se ei kuulu moniotteluun, niin harvemmin moniottelija sitä lajia sentään harrastaa niin kuin sivulajin. On laitettu motorisesti taitavana miehenä paikkaamaan näitä aukkoja. Tämä oli ennen Ruotsille todella vahva laji, niin Nylander Wallelin vei monta vuotta peräkkäin näitä. Ja nyt on tullut suomalaislajiksi jopa kaksoisvoitto tästä hakusessa. Jussi Heikkilähän tästä vielä puuttuu, on jo palannut USA:han opintojen pariin. Vain kaksi miestä Pekingissä eurooppalaisista alle 49 sekuntia maalaa hienoja näkymiä Jussi Heikkilälle esimerkiksi Euroopan mestaruuskisoja ajatellen. Miksei myöskin Janne Mäkelä? Aivan. Mäkelä ja Lattu parin ensimmäisen aidan yli muita nopeammin. Melko hyvin tuntumassa tulee myös Enke ja Larsson ainakin toistaiseksi. Sofroniuk tällä hetkellä viidentenä ja ilman muuta Niklas Wiberg jäämässä jumbo tilalle, koska takasuoran lopussa rytmi meni sekaisin, mutta se täytyy ymmärtää, kun ei tätä matkaa ole juossut. Mäkelä johdossa ja sitten tiukkaa kamppailua Enke vastaan Lattu. Mäkelä menee tässä vuoren varmasti maaottelun voittoon, mikäli vain selvittää viimeisen aidan. Ja niin käy, että Enke pitää kakkospaikkansa. Lattu on kolmas ja Sofroniuk on viides, joten Suomi ottaa tässä pisteet kotiin. Ja jumbona tietysti Niklas Wiberg, voittoaika 50-70. Varmaan työtä näytti hetken siltä, että Lattu pystyisi haastamaan Enken, mutta taipui sitten lopussa ja jäi kolmos tilalle, mutta pisteet kuitenkin Suomelle vaikka aika niukasti. Joo, hyvin tulee pisteet Suomelle tässä ja Janne Mäkelältä teknisesti erinomainen suoritus. Kaikki rytmit osuu hyvin kohdalleen ja vielä viimeinenkin aita tulee tosi vauhikkaasti ja siinä saa kyllä pari metriä lisää eroa ruotsalaiseen, kun onnistuu tuon viimeisen aidan rytmillisesti ylittämään todella hyvin ja voimat riittävät loppuun asti, 50-70. Tältä kaudelta Jannella varmasti tavoitteena on ollut tuo 50 sekunnin alitus ja pääsy taas omille huippulukemille. Aika muuttuu jonkun verran, 50-73. Enke toinen, 51-40. Hän juoksee kauden parhaansa. Lattu kolmas, 51-77. Neljäs on Niklas Larsson, viides Niklas Wiberg, kuudes Toni Sofroniuk. Pisteet 12-10 Suomelle. Ja 400 aitojen jälkeen Ruotsi johtaa miesten maaottelua nyt enää vain kolmella pisteellä. Kyllä. Kuulan työntö. Seppo Kujala. 19.35. Tänä vuonna kuulantyönnön taso on Ruotsissa jo jonkun aikaa ollut heikohko. Suomessakin valitettavasti suuntaus on aika kovaa vauhtia menossa alaspäin, vaikka Robert Hägglund tänä vuonna on työntänyt hieman pelle 20 metriä, mutta hän on ainoa ja raja on muilta jäänyt oikeastaan kaukaiseksi haaveeksi. 17.51 on Seppo Kujalan aloitus.
Ja sitten Häggblom hänen jälkeensä. Selkeä voittajasuosikki tässä kilpailussa, vaikka häneltäkin olympiamatka jäi kolmeen karsinta työntöön, mutta tässä kilpailussa Häggblom lienee ylhäinen hallitsija. No, näin ainakin ennakkoon. Ja 19 metrin työntö Kinsen osoittaa niille lukemille, ei kovin montaa seuraa tässä kilpailussa ainakaan tulee. Häggblomilla tällä kaudella aika paljon vaikeuksia, seläkramppailua ja sitten ihan toi viime hetken pohjevamma valmistavalla leirillä ennen Pekingin olympiatyöntöjä. Ja se on harmi sinänsä, että jo toistamiseen tämmöinen vamma tulee juuri ennen arvokisaa. Osakassahan nilkka pyörähti, tai juuri ennen Osakaa nilkka pyörähti. Ensimmäinen työntö 18.98 ja sillä selkeä etumatka kaikkiin muihin. Seppo Kujala kakkosena, hänen tuloksensa 17.51. Se kertoo tasoerosta ja se kertoo kyllä kuulantyönnän tasosta tällä hetkellä, mutta vasta avauskierros on valmiina. Otto Kilpi pituushyppy paikalla. Neljäs hyppy 1,3 metrin myötäiseen. Kilpi on edelleen kolmantena 7.59. Ja Suomella pituushyppykilpailussa kolmoisjohto, kun mennään neljättä kierrosta jo, 7.56. Nämä on niitä lajeja, joista kun seitsemän lajia miesten maaottelussa on jäljellä, Suomi kääntää tätä maaottelua edykseen niin kuula keihäs kuin miesten pituuskin. Emeli, onnittelut hienosta seiväskisasta. Stadionia pidetään aika haastavana paikkana hypätä, mutta sinua se ei näköjään tänään häirinyt lainkaan, päinvastoin, ja tunnelmakin taitaa olla sen mukainen. Joo, että ei, stadionilla vähän aina pyörii tuuli tai silleen, että varmana hyppäjänä ei se nyt niin hirveästi vaikuttanut, mutta loppukauteen ollaan panostettu kunnon puolesta ja näköjään vähän huonommassakin kelissä, niin ennätystä syntyy, että 10 sentti parannusta, niin se on aika raju maaottelussa. Että se on ehdottomasti näin. Minkälainen kokemus oli hypätä ison yleisön edessä? No aivan uskomaton, että hyvä, että kuuli oma äänes, kun oli kyllä uskomaton ääni ja fiilis. Syke vieläkin varmaan 200 tuosta tuloksesta ja yleisön kannustuksesta. Se on mukava kuulla. Ja jos tuosta tulokset vielä kohenevat, niin ei yleiset sen kuin vain suurenevat. 30 senttiä tällä kaudella ennätykseen lisää. Se on aika huikea tulosparannus. Kuinka korkealle olet rimaa jo mielessäsi asettanut? No, kyllähän se mielessä aina korkealle menee, mutta annetaan kisojen ja tulosten puhua puolestaan, että nyt ollaan jo aika rajusti edellä kauden tavoitetta, kun kauden alussa asetettiin tietyt tavoitteet. Nyt ollaan mennyt jo heittämällä ohi, että näköjään se löytyy kun löytyy. Että se on hyvä näin. Onnittelut vielä. Hieno suoritus. Näin. Kiitos, kiitos. Näin siis totesi yksi tämän päivän suomalaisista onnistujista, Emeli Salomäki. Me pidämme nyt pienen uutistauon, mutta 20 minuutin kuluttua jatkamme jälleen täältä Helsingin Olympiastadionilta. Puolitoista tuntia silloin vielä Suomi-Ruotsin maaottelua jäljellä, muun muassa miesten keihäheitto, joten tervetuloa silloin takaisin. Nyt puheenvuoro TV-uutisille. Tämän illan kymppileffa on mieletön juttu. Rikoskomedia pankkirosvosta ja naispoliisista. Pääosissa George Clooney ja Jennifer Lopez. Suomi-Ruotsi kamppailu jatkuu siis kello 19.10. Nyt uutisia.
Tässä TV-uutiset, hyvää iltaa. Osa kunnista rajoittaa kunnan luottamusmiesten sananvapautta. Kymmenet kunnat velvoitetaan järjestämään vaikeavammaisille henkilökohtaista apua uuden lain myötä. Suomi-Ruotsi-maaottelu vetää edelleen.